Morjes. Terves. Se on PR4 eli paskareissu 4.5.2009. Kyllä. On. Ja Luvia Rock City. Luvia tu Gustav ja ties minne sitten ikinä päädytään. Ja lopuksi tullaan takas Luvialle. Kello on jo paljon. Pitää ottaa autokyyti tästä Gustaviin. Yeah. Mutta sitä ennen liekitetään vähän tätä Luvian ihanaa ramppipamppia. Ei nyt vittu mitään liekittää. Jaha, ei sitten. Mun kello juoksee. Pakko mennä. Yeah. Nyt ollaan tässä autokyydissä, joka me saatiin tuollaista ihmehipiltä. Tosissaan ollaan nyt suurin piirtein Gustavin tuntumassa. Ollaan Luvialta lähdetty matkamaan tuossa hetki sitten. Näissä on nää affenet ja nää on printattu tällaiselle A4:lle. Ja kun meillä ei ole kauheasti rahaa, niin kontaktimuovilla paitaa kiinni. Viime vuoden paskareissu paitaa kiinni, niin se on yhtä hyvä kuin uusi. Ja nyt kun meillä on tällainen tilanne, että tällä urpalla tässä on vielä se yhtään rahaa, just noin paljon rahaa, niin me testataan, että kuinka vähän rahaa sitä tarvii, jos haluaa oikeasti matkustaa Suomessa tai ylipäänsä matkustaa. Eli tehdään laskelma. Kohti Gustavia. Joo, sen yli! Kiitti kyydistä. Kiitos. Oli ilo kyydit. Alkaa. Pikkuhiljaa. Gustavia. 6.7.2009. Se on nyt sillain 0.30. Seuraavaksi teltta tänään ja sakkaa ja koisaa. Kyllä. Huomiseen. Paskareissu 4. Paskareissu 4. Eka retkipäivä. Takana. Kyllä. Ollaan tällaisessa isossa teltassa. Kuulemma 2 metriä pitkä. Niin on mäkin. Niin mäkin. Mutta. Katsotaan aamulla. Jees, hyvät yöt. Ja yöt hyvät. Jees, saa hei. Paskareissu 4 ja toinen päivä. Huomenta. Mitkä on päällimmäiset fiilikset niin tuosta ensimmäisestä yöstä tuossa meidän teltassa? Ihan jees. Paitsi että siinä varmaan joku tunti, puolitoista, kaksi sen jälkeen kun mentiin yrittämään nukkumaan. Nyt oli vähän aikaa rehellisesti, mutta on aika helvetin kylmä. Onneksi meillä oli toi kahden hengen peitto, niin kyllä vasta pyllyä vähän lämmintä. Kyllä siitä. Nyt siellä oli taas semmonen lepposa 30 astetta, kun availin silmän. Ihan hyvin se meni. Milloin me voitais aloittaa tää aamu? Onko sun mitään ideaa? Mulla on mitään ideaa. Mä ajattelin, että jos hetki päästä pyöräytettäis vaikka joku pieni aamun pala, sit voitais alkaa pelaa vaikka vähän golfia. Ja tässä on hyvän näköistä mestaa, voiko vähän lähteä skedeekin. Paskalle. Tai etsimään joku mesta, mihin pääsee paskalle. Viimeinen ja ensimmäinen. Ei se ajellu niin huonosti mennyt. Hei. Eipa. Ei se mitään. Ei se mennyt edes vetää.
En huonosti jäänyt. Kato. On pahasti jäänyt. Mitä sä haet? Vessaa. Aa. Ei, tosta valuu vaan pökälä ala. Ei ole nyt sun merelpäivä vähän tylympi. Kato, rahaa. No ei olekaan, ei ois pointti. Tää on kyllä, että heitellään rahaa. Ei jollain rahaa. Täältää vessaspotit tähän heikoon. Ai ai, siinä pystyy vähän lutraa myllyä vielä. Olisikohan se siinä? Ei se vois olla ehkä siinä. Saatan sen tähän testi-istumaan. Sikko tuolla voi heittää samalla vähän vessapaperia niinku pohjalle, ettei molskaan. Sillä ei ole vedä pyllyräunaa. Kyllä. Tässä on kyllä vähän vitun huono istua. Siinä olisi myös se vessafiilis, kun kuuluu se molskahdus. Niin olis. Sitten taas tää on vähän tämmönen... En tiedä. Ai ai ai. Jumalauta. Kun me kuitenkin ollaan nyt ilman rahaa liikenteessä, niin mistä nämä ruuat on niinku peräisin? Syyhkästi äitin jääkaapista. Se oli se jo himasta. Toi budjetti on ollut vähän lähiaikoina skilisti sanottu, mutta heikko. Niin. Mutta. Tää on vaan tää alkulähtö. Safka oli pakko ottaa, kun oli noin paljon rahaa. Matkalla nyt ollaan saatu pulloa jo kerättyä aika hyvin. Niin. Nyt on taas rahaa. Ehkä se pari euroa. Kyllä se enemmän vielä löytyy. Onhan täällä vaikka mitä vielä, mutta mä pitän näyttää kaikki aamusti. Ehkä. Jumalauta. Eikö meillä jää ruokaa? Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä. 2 tomaattia. Yeah! Oh. Niin, se on kyllä kyllä. Kuljo oli pistin. Yes. Eli ABC siihen, että jos sulla ei ole rahaa ja sä haluat reissata, ihmisenä tarvii syödä, että se jaksaa. Okei, okay. Tämä me ymmärretään ja tästä me ollaan samaa mieltä. Hyvä. Joten luohan sitä tähän reissuun. Kannattaa varastaa kaikkien tuttujen. Vanhempien, isovanhempien ja naapureiden, johon kämppään pääsee sisälle, safkat, koska niillä pääsee alkuun. Mutta kannattaa katsoa kuitenkin pari seikkaa, että otetaan sellaista safkaa mukaan, mikä vähän aikaa säilyy. Varsinkin niin säitten mukaan säilyy. Jos aurinko paistaa, niin kaikkihan menee paskaksi heti. Melkein ja ihan kaikki. Mutta niin, katso vähän mitä ottaa messiin ja varastaa kaiken mitä irti saa. Katso kuinka pitkälle sillä pääsee. Ja sen jälkeen murehtii, että mitä sitten syötäisiin. Pulloa keräämään pääsee jo pitkälle, sillä ainakin pari päivää saa puskaa helposti. Kyllä, ja ruoan valmistuksesta. Ota tikut mukaan, väsää nuotio. Tai jos käy hyvin. Joo, mutta sitten. Niin, mutta huomasit sytkärin, se sytty vielä helpommin kuin tikut. Niin, löydät tämmösen mestan katoksen, mihin jätätte hiilet valmiiksi ja sytysnesteet valmiiksi. Sehän suorastaan sanoo, että tulee tee minussa ruokaa. Siinä oli tämä ensimmäinen, kuinka selviät ilman rahaa. Eikö sitä matkaa lisää? Kyllä hyvä hampurilaisia ostettu. Ihan jees hodari tällä aamutuima. Hiukan vähän mausteet välissä.
niin paljon minä on haittaa. No niin, eli nyt siirrytään tän viime reissusta tutun ja suositun harrastuksen pariin, joka on golf. Kyllä, te näitte jo viime reissulla, kun tämä Ilmari-poika pelasi golfia Puolassa. Millä se pelasitkaan? No onko sponsori tunnatti lähettää noin pallot, se tuli viikon jäljessä, se tarvii pelaa noin skenelaudan renkailla. Tässä olisi tavoite, että tästä lähdetään tuolla kallio ylänokalla toi reikä, mihin pallo pitäisi saada, ja toivottavasti ei jää puoleen väliin, sit on vähän vittumaan sen, mikä käydä haukkasessa siellä pohjaan. Eikö me tässä näyttäisi olevan me mesta? Joo, mutta kyllä tää on maailma halkee, jos tää asuu tuohon kiveen. Hyvää iltaa, olen Hannes Panteri, olen Panteri. Taksirahan puutteessa maineen kari huutui lihamme syvellisiin, mutta ei liian ongelmallisikkaan aatoksi. Varsinkin syventyen ekstaasin varjot koulintuu, siis olen jälleen huomenna happoa. Ja ihorasvani tuhoutuu takana, ei silloin takana. Rikkiäppo systeemi kaivos miesten unelmien varsia varmas pötkyläisen sahalla. Asetan kolmin ja makeran ilosekunnit. Noin 3 tablettia aamulla, noin 9 tablettia illalla, piste. Voit myös saada lääkekuuren nestemäisenä, piste. Jos lääkeri määrää lääkkeen ruiskeena, pilkku. Noin 3 tablettia aamulla, 9 tablettia illalla. Kello alkaa vähitellen näyttää semmoista, että mä lähtee lautta tästä eteenpäin tuossa 40 minuutin päästä. Mitäs meistä ennen pitää vielä tehdä? Palauttaa noin keräämät pullot ja hakee kamerat latauksesta, akut latauksesta. Kyllä juu. Siitä johtuu tää ihan älyttömän paskakuvalauta. Meni nuo kamerat tonne latinkiin. Kyllä niistä loppuu akut joskus, jos niillä kuvaa. Ja tämmöisellä matkalla on tuo akkujen latailu vähän erilaisesti semmoista ja tämmöistä. Ei tarvi ihan koko ajan ladata, koska ei minkäänlaista sähkölähdettä itsellä mukana. Tai eiköhän tää jotenkin saada taltioitua tää reissu? Kyllä. Juu. Luulisin ainakin näin. Mutta tästä seuraavaksi eteenpäin. Gustavi alkaa olla aika finaalissa. Jees, mutta mikähän mahtaa seuraa, vaikka ei paljon haijuu olla, mut ei kyllä, sinne ei kyllä, päin. Ei kyllä. Gustavi vuosnainen, tosta satamasta lähdetään eteenpäin. No niin, ollaan tässä ensimmäisellä, ensimmäisellä lautalla saatiin fillarit just jätettyä tonne äläs. Ilmari, kuinka paljon tää maksoi tää matka? Nolla ei. Eli tähän asti ei mitään. Tähän asti ollaan päästy 0 euroa muuta tuhlaamaan. Kyllä, näytäs muuten kuinka paljon meillä on sulla tullut rahaa noista pulloista. Meillä on vielä 2,30. Pitäis vähän paukuttaa henkselet. Vähän vois paukuttaa henkselet. Kyllä juu. Annetaan tän matkan tästä alkaa. Hei nam, hei. No niin, aletaan poistumaan tästä lautasta. Se on ihan itsestään selvä. Kyllä ei juu, pitäis vissiin lähteä jonnekin. Lähetäänkö sutkuttaa? Kokeillaan, mitä sitten tulee. Tapin lähtee seuraava lautta. 23 kilsaa. Ja säkin huutaa tää satula kanssa nyt jo. Nyt vasta tahtiin. Ei tarvi kutsui tehdä enää reissun jälkeen. Mitäs tuo sanoo tuot? Tuo pyytää. Meet ihan selvästi tervetuloa. Welcome, Mettin Brännö. No niin, kato. Voin kertoa, että painaa jo tää pyöräillä. Ai vittu, tää on tuskalla. Oi vittu. Vittu iso vaine tän riepussa. Niin jo tässäkin. Huhhuh. Mä seisoo kyllä.
Ensimmäinen 6 kilometriä taitettu. En kerro fiiliksestä mitä. Ei näe ilmettä. Eli niin kuin kuvasta näkyy, ilman rahamatkustaminen on parasta mitä ikinä missä on. No ei tässä nyt jumalauta, se on ihan sama kuinka paljon rahaa on, jos pyörillä lähdetään. Olis vaan vittu hieno tietää mihin suuntaan tätä menee. Mut jos kysytään, että jos me lähdetään ton päin, niin onks siellä jotain kaupanpoikaa tai jotain kylää tai jotain leirintäaluetta tai jotain vastaavaa, ettei flippaa päästä. Hei, alko masentaa jo. Anteeksi, mitä infoa sait? 16 tien saa tonne päin. Ihan oikein. Eli vaan 16 kilometriä eteenpäin, niin sitten seuraava tommonen lautta satamapaikka ja siellä on niinku seuraava elämä, kaupat ja En mä sitä sano, että siellä on kauppaa. Mut oi voi. Vittu millai korpea. Oho. Vittu, tätäkin saatana saat vaan 16 kilsaa ja kumipuhki. Ne vielä on edes vittu joku seuraavat 10 saat joku vittu saatana 100 kilsaa. Oi vittu. Ei oo rahaa ostaa uut kummi, eikä oo kyllä tää saaressa paikkaakaan. Oi vattu. Mitäs sun hakkeli pääs käymään? Taisi olla oikein. Huhhuh. On kyllä aika reittu. Voi vittu, tää on kyllä paskareittu. Ai ai. Eka päivä kun päästään pyöräilemään, ajetaan ehkä noin 6-10 kilometriä. Vielä ei tänäkin taas vaavittu 16 kärjellä. Rengaspuhki. No ei se nyt tunnu missään, jos ei ole rahaa. Niin. Eikä ole paikkaa vielä paikat ja muuta kuin Jesari. Jesari on onneksi parasta. Vähän talutetaan nyt sitten.